Ootko ikinä miettinyt sitä, että miten YouTube-videoita editoidaan DaVinci Resolvessa? No, nyt käydään hyvin simppelit kuviot siihen asiaan liittyen läpi. Ensimmäisenä tänne DaVinciin pitää tehdä uusi projekti ja sen jälkeen laitetaan tiedostoja sinne. Jos puhutaan semmoisesta termistä kuin A-rollista, niin A-rolli tarkoittaa semmoista pätkää, missä on puhuttua tietoa, eli kamera on kuvannut sitä päätä ja sinä olet siihen sitten höpötellyt juttuja X ja Y. Ja mä laitan nyt tänne tämmöisen A-rollin. Ja nyt tässä näkyy se. Ja sitten jos puhutaan B-rollista, niin se B-rolli on asia, joka täyttää sitä A-rollin käymää asiaa läpi. Eli tärkeää on mahdollisimman paljon näyttää sitä, mitä tapahtuu. Ja sitten jos me täältä vaikka otetaan, mikä vaikuttaa nielemiseen, tämmöinen lyhkäinen videopätkä ja otetaan siihen sitten vaikka kylkeen lihaksia, mitä me voitaisiin käydä vaikka siinä samassa suhteessa läpi, niin otetaan täältä tämmöisiä siihen kaveriksi. Eli nyt meillä on A-rolli ja nyt meillä on B-rolli siellä. No me ensimmäisenä käydään läpi tämä meidän A-rolli, koska jos täällä on virheitä tai täällä tulee erhehyksiä, niin me halutaan saada mäiskittyä ne pois. Ja ettei täällä äänet räjähä ihan korville, niin ne laitetaan täältä nyt ensimmäisenä. Täältä näin lasketaan näitä alas. Ja se kuuluu pikkusena. Testi. Katsotaan, että kaikki toimii. Ja nyt minä olen laittanut sillä tavalla, että kun mä painan W-tä, se tekee kutin. Eli se katkaisee nyt tämän minun ääni- ja videoraidan. Ja mulla on sillä tavalla laittu, että kun mä painan A:ta, niin se lähtee kelaamaan taaksepäin. Jos mä painan D:tä, se kelaa eteenpäin. Ja S on joko stoppi tai play. Tiedät, ei. Ja sitten vielä tämmöisen jutun tänne laittu, että kun painan Q:ta, niin se kokonaan poistaa sen pätkän. Eli nyt mennään tänne aivan alkuun. Tiedätkö, mikä lihas on aktiivisena kaularangan eteen tyyntyneessä asennossa, joka myöskin vaikuttaa sitten vielä nielemiseen? Noniin. Ja tänne kun jää tämmöisiä tyhjiä väliä, niin täältä voi näitä poistaa sillä tavalla, että noin ja tuosta nuijautetaan nämä yhteen. Pistä kommentti tai veikkaus alle. Ja täältä sitten halutaan poistaa ylimääräinen veke. Sitten jos me halutaan laittaa tähän päälle niitä B-rolleja, niin sitten me lähdetään käymään täältä näitä matskuja läpi. Eli mä kaksoisklikkaan täältä tiedostoa, painan taas S, niin se lähtee pyörittelemään näitä videota. No tuosta kohdasta mä en halua tuota kohtaa, mutta jos tässä videossa on nyt tämä kohta, mistä minä haluaisin vaikka sen videon alkavan, niin painan I:tä, jolloin tulee insertiopointti, eli lähtöpiste sille videolle. Annetaan sen rullata. Ja mä haluan, että se video loppuu tähän, niin mä painan uudestaan O:ta. Ja nyt minä voin tästä vetästä tämän tiedoston nyt tähän näin. Ja täällä nyt näkyy allalla tämä ääni, niin mä haluan tämän nyt poistaa täältä. Eli me mennään tänne äänivalikkoon, mennään tänne ja täällä me painan sitten Q:ta. Niin se poistuu sieltä. Ja nyt kun me katsotaan tätä videota, niin tämä näyttää tältä. Tiedätkö, mikä lihas on aktiivisena kaularangan eteen tyyntyneessä asennossa, joka myöskin vaikuttaa sitten vielä nielemiseen? Pistä kommentti tai veikkaus. Ja jos tähän haluaisi laittaa jonkun transactionin, eli siinä tapahtuu tämmöinen videon siirtoefekti, vaikka tämmöinen pushi, niin sen voi laittaa tähän väliin näin. Vähän venytetään sitä pidemmäksi. Noin. Vielä nielemiseen. Pistä kommentti. Ja noin saatiin tommonen tyylikäs efekti siihen väliin. Tai veikkaus. Sitten mennään tänne äänipuolelle. Kurkataan miltä täällä nyt näyttää äänen tasot. Eli mullahan nyt on ollut tämmönen turvatallennus tässä äänessä sillä tavalla, että jos me katsotaan täältä nyt, miten tulee vasen ja oikea korva ulos Asennossa, joka myöskin vaikuttaa sitten, niin toinen on huomattavasti alempana. Eli me halutaan saada molempiin nyt sama audiopätkä käyttöön laittamalla tälleen näin. rangan eteen tyyntyneessä asennossa. Ja sitten jos se on hurja allalla tuo ääni, niin me voidaan täältä nostaa sitä vähän tänne päin. Joka myöskin vaikuttaa sitten vielä nielemiseen. Ja jos se on tuossa 5 ja 10 välissä, niin se on meikäläisen mielestä aivan ok.
Nyt kun me ollaan näin pitkälle päästy täällä, niin me voi laittaa tänne testivideon nimeksi, että katsotaan paikka, mihin me halutaan se laittaa. Eli se menee työpöydälle, jep. Sitten me tullaan tänne, halutaan tehdä 4K-video tästä, koska lähdemateriaalia on 4K. Mennään tuonne Add to the Rendering Queue, se heittää tänne tämän ja Render All. Sitten se päräyttelee nyt nämä efektit, mitä me halutaan siihen, laittaa nuo jutut päällekkäin. Ja sen jälkeen se sitten tärskäyttää sen videon pihalle. Mut tämmönen eka video tämmöiseen aiheeseen liittyen. Jos jotakin kysymyksiä tulee, laita kommentteja ehdottomasti alle. Ja näitä nyt alkaa putkahtelemaan, kun uusia juttuja opetellaan, niin sitä mukaan pihalle. Kiitoksia tästä ja nähdään seuraavassa.